Oletko koskaan pohtinut, että onko käyttämäsi nuolen paino sopiva jouseesi? Onko sillä turvallista ampua, ettei tule samaa vaikutusta kuin tyhjä laukaisussa? Tai oletko kenties suunnitellut lähteväsi Ahvenanmaalle jousimetsästämään? Tämmöisiä asioita, jos miettii, haluaa saada niihin selvyyden. Tämmöinen digitaalinen kreinivaaka auttaa tosi paljon asiassa. On myös todella hyvä laite, jos tykkää itse rakentaa nuolia tai punnita komponenttien tasalaatuisuuksia ynnä muita. Tällä se selviää. Suositeltava nuolen minimipainohan on se 6 kreiniä per käytetyt paunat. 5 kreiniä on minimi, mutta 6 suositellaan usein. Ja vielä siitä Ahvenanmaasta. Mikäli sinne olet lähdössä jahtiin, tulee varmistaa, että käyttämäsi nuolet metsästyskärillä painavat vähintään 25 grammaa, mikä tekee noin 386 kreiniä. Testasin tässä oman Easton Bloodline-nuoleni, jossa on 125 kreininen G5 Montekki keulilla. Tämän paino on 428 kreiniä, eli pääsisin tämän nuolen kanssa kyllä Ahvenanmaalle jahtiin. Näitä digivaakoja on useampaakin eri mallia, ja nämä näyttävät grainien lisäksi myös muissa yksiköissä grammoina ja unsseina esimerkiksi. Valikoimaan voi tutustua aseja erän verkkokaupassa.